tosiaan Pepo kiinnitti Roni Arguetan muutama päivä sitten, 31-vuotias keskikenttäpelaaja USA:sta, joka saapui. Laitinen pelaa Hillille. Hill pelaa vaikean pallon Huhtalalle, joka ei saa palloa, ja sieltä lähtee laukaus. Nzombo Sukundalle. Sukunda lähtee keskittämään. Suoraniemi boksin sisällä. Hakee vielä keskelle. Irfan Sadik. Oi. Lasarev tekee torjunnan. Irfan Sadikin veto ei ole ehkä toivotunlainen, ja Lasarev saa tästä helpon torjunnan itselleen. Hyvännäköinen kulmapotku suunniteltu. Kuvio maeta. 16 rajalla lähtee haastamaan ja lähtee laukomaan, mutta pallo menee monta metriä yli. Hyvin suunniteltu kuvio, jossa pelataan Maetalle pallo ja lähdetään hakemaan vetopaikkaa, mutta Maetan epäonneksi tämä laukaus herää myös eloon. Suoranemi näyttää käsimerkkiä, lähtee vapaa potku, tulee hyvin, josta päästään puskemaan. Jesse Huhtala, mutta pusku jää vaisuksi. Lasarev lähtee avaamaan nopeasti hakien Kytölaaksoa. Merkki annettu. Kulma lähtee löytää Kuringan, joka lähtee laukomaan, ja pallo päätyy maaliin. Toisinta ensimmäisestä kulmapotkusta, mikä Manström toimitti Maetalle, mutta nyt oli vaihtunut osat. Maeta oli hakemassa lyhyttä kulmaa, ja Kuringa, hyvän vasemman jalan omaava puolustaja, oli nyt päätynyt sinne 16 rajalle, josta Manström löytää hänet. Ja Kuringa ottaa pallon rinnalla haltuun, ja loistava vasemman jalan laukaus oikeaan. Ei voi sanoa alakulmaan eikä yläkulmaan. Sinne keskelle maalia. Pallo päätyy, ja Greg Hill ei mahda tälle laukaukselle mitään. Erittäin hieno maali KPV:ltä, ja KPV siirtyy 5 minuuttia ennen ensimmäisen puoliajan päättymistä 0-1 vierasjohtoon. Manström vaihtaa puolta, josta löytyy Haijerman. Loistava puolenvaihto. Kuringa lähtee keskittämään. Hyvän näköinen keskitys, mutta Pepo-puolustus pääsee juuri ja juuri väliin. Julius Järvinen oli hiipinyt taka-alueelle, mutta Zakari Sukunda kerkee väliin pallosta. Huhtala pelaa laitaan Sukundalle, joka on keskityspaikalla. Haastaa vielä. Lähtee syöttämään, löytää Irfan Sadikin boksista, joka laukoo tolppaan. Erittäin hyvä laukaus Irfan Sadikilta, mutta pallo päätyy tolppaan. Huhtala, tilanne jatkuu. Heikkinen ei pääse aivan palloon. Lasarevi tulee väliin, ja Heikkinen on mennyt kyseenalaisilla keinoilla pallolle, ja KPV sai tästä maalipotkun. Ottelun erotuomari viheltää samaisella hetkellä ensimmäisen puoliajan loppuneeksi. Lisäaikaa ei tullut siis juurikaan minuuttiakaan. Saa nähdä, mitä Manström tällä kertaa keksii. Lähtee pelaamaan lyhyellä Maetan kanssa. Maeta pelaa alaspäin Järviselle, Manströmille. Manströmin loistavan näköinen keskitys löytääkin 21 Shantsa Puuluksen sieltä, mutta pusku jää heikoksi tällä kertaa. Julius Järvinen haastaa, pelaa vielä laitaan Kytölaaksolle. Kytölaakso 16 sisällä, pelaa takaviston, josta löytyy Järvinen, mutta Järvisen yritys menee muutaman metrin yli. Kytölaakso erittäin hyvin oikeasta laidasta löytää vielä Julius Järvisen keskeltä, mutta Julius Järvisen miesten ykkösen kotiottelu maali. Sieltä lähtee, löytyy Sadik. Loistava maali. Samu Suoraniemen kulmapotku, ja kukas muukaan kuin Irfan Sadik löytyy sieltä, joka on tällä hetkellä tehnyt Pepo kaikki maalit tällä kaudella miesten ykkösessä. Ei sen maarittelevampaa kuin 4 maalia, mitä nousijajoukkue on tehnyt tällä kaudella. Sadik lähtee maalivahdin edestä. Suoraniemen kulma siihen etualueelle, josta Sadik jatkaa loistavasti.
vapaana. Ja Lazarev on yllätetty ensimmäisen kerran Lappeenrannan maanantai-illassa. Kummatkin maalit tullut tänään. Kytölaakso tiputtaa Huhtalalle. Huhtala lähtee laukomaan. Muutaman metrin menee Jesse Huhtalan vetoyritys ohi. Ihalainen heittää Kytölaaksolle. Kytölaakson palautus ei mene toivottavasti. Kuringa heittää Hajermanille. Hajerman boksissa. Vieläkin Hajerman syöttää Julius Järviselle, joka pääsee laukomaan, mutta veto menee muutaman metrin oikealta ohi. Loistavasti Harri Hajerman taistelee tilanteen ja ohittaa kolmekin Pepo-puolustajaa ja löytää Julius Manström. Manström löytää Kytölaakson. Vague tiputtaa Kyle Kuringa, joka lähtee laukomaan. KPV vyöryttää hyökkäystä hyökkäyksen perään tällä hetkellä hienoilla kombinaatioilla, josta pääsi ensimmäisen maalintekijä Kyle Kuringa. Kolme vastaan kaksi. Sadik Huhtala boksissa. Suoraniemi lähtee laukomaan. Pepo-pelaajat vaativat kulmapotkua. Ottelun erotuomari näyttää maalipotkua. Suoraniemi tekee oman ratkaisun. Hyvä laukaus, joka kyllä näyttää osuvan Lazarevia sormenpäihin. Huhtala Sukunda kaksikko. Rintala pääsee heti palloon. Huhtala tulee perässä. Rintala haastaa. Haastaa, menee loistavasti ohi ja lähtee laukomaan. Haastaa loistavasti Argueta Huhtala kaksikon. Ja pääsee vielä laukomaan. Mutta veto jää vaisuksi. Löytää Sadikin. Sanchez-Poulos pääsee väliin. KPV purkaa vain pallon pois omalta alueelta. Ja näin ottelun päätuomari viheltää ottelun päättyneeksi. Lappeenrannan urheilukeskuksessa, jossa vieraana oli Kokkolan Palloveikot. Ja ottelu päättyi tulokseen 1-1.